ja tervetuloa mun uuden luukun pariin. Tänään mulla on taas ihana Helmi täällä. Hei. Ja vuorossa on kakkosluukku. Elikkä nytten on joulu lähestyy pikkuhiljaa. Jee! Tarkoituksena on siis, että toinen arvaa silmät sidottuna, mikä on esine tai ruoka-aine tai mikä vaan. Ja niin. Elikkä mulle laitetaan ensin laput ja Helmi laittaa lautaselle jotain ja minä yritän arvata. No niin. Nyt on ensimmäinen esine tai asia täällä lautasella. Okay. Mä näytän sen nyt teille. Jännittävää. Ei ainakaan haise mikään vielä. Noniin. Nyt en voi laittaa sun. Haluatko ottaa sen lautasen? Joo. Pitäisikö sun nostaa sen näin, niin näkyy? Eikö oota? No. Okei. Okei, mitkä sä laittelet? Onks tää herkkusieni? Kyllä! Uhuhu. Se oli niin helppo. Sitten vuorossa toinen Helmin tuote. Mä näytän sen taas teille. Joo. Tää on oikeesti aika jännää. Noniin. Sä voit kosketella. Mikä hitsi? Mä en tiedä, arvaatko sitä. Saako haistaa? Tuoksi jotain purulelulta? Ehkä lapsen purulelu. Tai joku lelu. No lelu se on. Vai olisiko tää eläimille? Kyllä. Joku tekohiiri. Ei ihan, mutta eläimille ja lelu on oikein jo. Joku lisko. Joo. Se on kissan lelulisko. Mä löysin tämän vaan kotoa ja ajattelin, että toi on just tommonen tunnusteltava. Ihan sika hyvä. No niin. Täällä on nyt seuraava esine tai asia. Ai mun pitää aloittaa. Näytitkö sä muuta tonne? Näytin. Joo. Tää on kumi hanska, missä on vettä. Hyvä. Niin oli. Sitten on seuraavan aika. Näyttää tältä. Ole hyvä. Ja. Hei, mä tiedän mikä tää on. Tää on se hiusjuttu, millä hierotaan päätä. Tää on hyvä tässä. No näköjään. Okei, eli tässä tulee Helmin viimeinen tuote esine, mikä onkaan, en tiedä. Ja joo. Ole hyvä. Kiitos. Okei, toi nauru. Toi nauru on hyvä. Mikä se on? Tää on joku vanukas. Tää on suklaa vanukas. Hyvä. Niin on. Tää on just tämmönen. Mä ajattelin, että onko se niinku slaimi, et meneekö se silleen niinku näin, mut ei. Ei. Joo, okei, elikkä tässä on mun ensimmäinen tuote. Mulla on vähän semmonen kutina, että mulla on ehkä hieman vaikeampia. Mutta, ole hyvä. Okei. Riisi tai siemen tai joku semmonen. Eiku hei, mä tiedän, onks tää linssi? On! Jee! Linssi! Mä tunnistin sen, niinku se on niin linssin tuntunen. Joo. Eikä tässä on mun seuraava tuote. Itse pidän tästä kyllä erittäin paljon. Tuoteselostus. No niin, täällä. Vähän ylempänä. Apua! Mikä tää on? Mikä tää, onks tää jumppanauha? Joo, tää on semmonen lyhyt kuminauha. Mä luulen, että tää on jotain liimatetta ensin. Ei ihan, mut joo. Seuraava tuote.
Miksi sä naurat noin? No niin, ole hyvä. Kättä hieman ylemmäs. Mä pelottaa, miksi sä nauroin. Ei uskolla. Juu. Kättä, makkaraa! Mitä ihmettä? Onks tää lauantai-makkara? Ei kun toi lenkki-makkara. Kyllä. Uunimakkara. Ällättävää. Mun toiseksi viimeinen tuote on tämmönen. Joo. Siitä vaan sitten. Päätän kovaa. Tää on saippuaa. Mitä? Siii, oikeesti. Miten sä voit arvata? En mä tiedä, tää oli niin kovaa, niin tää on mitään syötävää. No, tää ei edes haise saippua, tää on vähän erilainen. Vähän tuoksu. Elikkä viimeinen, mutta ei vähäisin. Okei, saaks mä koskea jo? Hello. Tää on jotain mössöä. Saaks haistaa? Saa. Luumu. Se on sitä luumujuttua, mitä laitetaan niihin torttuihin. Kyllä. Mitäs se on luumu? Luumuhilloa. Kivan tuntusta. Työnnetäänkö naamaa? No se oli kyllä aika hyvin meni molempien osalta. Kommentoikaa alle, kumpi teidän mielestä arvasi paremmin. Niin, siis toi oli yllättävän helppo. Joo, mäkin ajattelin, että mä en olisi arvannut, mutta joo. Hei, kiitos kun katsoitte videon ja nähdään seuraavassa luukussa. Moikka! Moi moi!